Tervetuloa Tuusulan keskustaan osoitteeseen Ostosraitti 1. Tämä on ihan tässä ydinkeskustassa tämmöinen todella tilava kolmio 2000-luvun alkupuolella valmistuneessa talossa. Täällä on tätä todella tilava olohuone, josta on käynti parvekkeelle. Täällä on tämmöinen hyvän kokoinen parveke. Tämmöisellä urbaaneilla kaupunkinäkymillä lasitettu parveke. Sitten täällä on keittiö. Tähän mahtuu hyvin ruokapöytä ja löytyy astianpesukone, mukavasti kaappia, työskentelytila ja kunnollisen kokoinen jääkaappi ja pakastin. Tää on tosiaan kulmahuoneisto, eli ikkunoita on moneen eri suuntaan, itse asiassa kolme eri suuntaa on ikkunoita ja kaksi parveketta kahteen eri suuntaan. Tässä on toinen makuuhuone, vähän isompi, onkin todella iso. Täältä löytyy hyvin kaapistoa, mukavasti säilytystilaa. Ja täältä on myös käynti tämmöiselle ihan valtavan kokoiselle parvekkeelle, josta on näkymät kahteen suuntaan. Eli tästä on ihanat tämmöiset sisäpihan näkymät, rauhalliset. Ja sitten täällä on tien puolelle, keskustan puolelle päin myöskin näkymät. Siinä on tämmöiset salekaihtimet laitettu. Ja sitten täältä mennään läpi. Täällä toisella puolella asunto on toinen makuuhuone. Tää on tosi tilava myös. Mahtuu hyvin isompikin parisenkin yöpöytineen. Ja vaikka joku pieni työpistekin tarvittaessa. Ja tässä on vaatehuone. Tän yhteydessä tilan vaatehuone, missä on hyvin hyllyjä ja kaikenlaista säilytystilaa. Sitten täällä on kylppäri ja sauna. Tämä on tosi tilava kylpyhuone. Täällä löytyy pesukone liitäntä ja siihen saa vaikka pesutornin. Suihku. Tila. On tämmönen kahvakin, jos tarvii. Sitten täällä on sauna. Hyvän kokoinen sauna, mahtuu ainakin kolme henkilöä tosi helposti. Ja tästä on ikkuna ulos, eli tulee vähän luonnonvaloakin, mikä on tosi kiva. Siististi laatutettu kylppäri. Ja siellä on vessa tosiaan kylppärissä ja sitten täällä on vielä toinen vessa tässä vieressä, erillinen WC. Täällä löytyy peilikaappi, bidee ja näin. Tosi tilava ja siisti asunto kaikin puolin.